Rosetta luotaan on ollut uutinen ympäri maailmaa. Kysytäänpä ihmisiltä, mitä he ovat siitä mieltä. Mitä sana Rosetta luotain teille sanoo? No se on tämä luota, joka laskeutui nyt eilen iltapäivällä sinne. Muista sen nimensä, mikä se on se pyrstötähti, mutta sinne. Rosetta, ettei lehti ollut. Että hedelmä, siinä on Rosettasta tulee viiniä ja viini tulee kyllä ihan ensimmäiseksi, mutta voi se olla, että tulee, joo. Ei yhtikäs mitään. No, joku avaruusjuttu se. Niin, se luotain, joka laskeutuu sinne, hetkinen, nyt en muista mihin se on. Rosettan laskeutujalla oli suomalaista huipputeknologiaa. Mitä mieltä olette siitä? Ihan hyvä juttu. No kai se on hyvä juttu, jos siinä on suomalaista teknologiaa. Se on ihan hyvä juttu. No sehän on hienoa, että siellä on meidänkin kädenjälkeen kaukana. No se on hyvä työpaikko ehkä. Avaruustutkimus on erittäin kallista, mutta onko se hyödyllistä? No ei mielestäni hirveän hyödyllistä. No on se sillä tavalla hyödyllistä, että se laajentaa ihmisten tietoisuutta maailmankaikkeudesta. En mä usko. Varmaan on. Mä ainakin päättelen näin. Totta kai. Sehän ihmisten tietomäärää lisää. Pitkässä juoksussa, niin totta kai se on hyvä asia. Tämä muuta. En tiedä, 1,3 miljardia toi maksaa, että kyllä mä ihmettelen vähän. Päästiin komeetaan pinnalle, mutta ehkä sitten joskus on hyötyä.